Muutama sata ajoneuvoa, satoja tuhansia kilometrejä, nautiskelua ja suunsoittoa. Tätä on ollut Teknavi meidän osalta pian 12 vuoden ajan. Mutta joskus tulee yllätyksiäkin eteen. Syksyinen keikka Alastarolla ei muuttanut millään tavoin herkuttelutottumuksiamme, mutta näin testikaluston suhteen saimme eteemme jotain varsin uutta. Korealainen Kia on ollut Suomessa 18 vuotta ja noussut viime vuosina yhdeksi maamme suosituimmista automerkeistä. Kian autokanta on ylittänyt jo 100 000 auton rajapyykin Suomessa. Ja sitten siihen yllätykseen. Siis väität sä tosiaan, Markku, että sä testaat ekaa kertaa nyt Kiaa. Enkä ole varmaan ollut edes kyydissä, saatika ajanut. Että tänään on iso päivä. Herra jes. Teknavi ja Aleni historiassa. No tää on todella iso päivä. Meillä on sitten seuraavaksi kaikkien aikojen tehokkain Kia. Hienoa. Joo. Odotan. Ja sähköauto. Neliveto. Joo, se on täys sähkö. Niin. Se on tehokkain malli, mitä Kialla on. 585 hevosvoimaa. Joo, se on hyvä määrä. Vääntö 740. Mm. Ja sataseen 3,5 sekuntia. Oho, siinä voi niska taittua. Joo, mutta vaikka katsoo näitä lukemia, niin se ei ole urheiluauto, vaan nimensä mukaisesti se on EV6 GT. Ja GT tarkoittaa siis... Gran Turismo. Gran Turismo. Eli silloinhan se on tavallaan vähän sellainen perhe. No sinne päin joo. Joo, perheauto. Kia EV6 on voittanut tänä vuonna jo vuoden auto Euroopassa -tittelin. Ja tämä perusmallista räätälöity GT-malli on yksi sähköautomarkkinoiden mielenkiintoisimpia malleja. Toimintamatka reilut 400 kilometriä. Akustossa käytetään 800 voltin järjestelmää, joka mahdollistaa korkean 240 kilowatin latausteho. Suorituskykyä, ulkonäköä ja perheauton mukavuudet. No niin, missä meidän Kia on sitten? Tossa, kun ne keskellä. Mahtuuko sinne edes? No se on vähän ahtaassa välissä. Mut hei, mut mulla on idea. Katsopas tätä. Sulla on Leclerc. Oh. Katsopas tätä. Tekniikan ihmettä. No niin. Katsoja ylläty. Uskomaton juttu. Että ei muuta kuin herra sisään autoon ja... Kiitos, tää oli yllätys. Joo, tervetuloa tähän päivään. Tiedätkö muuten, Markku, että auton toimintamatkaa sähköllä vaikuttavat muun muassa seuraavat tekijät. No. Sähköajon osuus, kuljettajan ajotapa, no. Jo, ajonopeus, gas. Lämpötila, keli- ja ajo-olosuhteet sekä auton kuormaus. No nyt on tietysti kaksi läskipäätä täällä sisällä. Että... Yksi läskipää ja yksi fiksu. Aha. Ootko sähköautomiehiä? Nyt täytyy myöntää, että en ole vielä oikein perehtynyt. Niin, sama täällä. Että... Tässä on vaan koko ajan tämmöistä opettelua. Niin, ja pieni stressi tosta. Niin. Että paljon on reintsiä jäljellä, jos se loppuu, niin sinnehän jäädään. Ja... Mutta väkistenkin tähän maailmaan joutuu. Se on juuri näin. Tämä kaikki on nähtävä enemmän mahdollisuutena kuin uhkana. Ja vaikutuksenhan tämä Kia teki jo ensimetreillä. Komea pelihän tää on. Tää on erittäin kaunis auto. Niin kuin nätisti menneempi täällä. Kyllä, ja on äänetön. Mm. Tää on erittäin hieno maantieauto. Sinä tuossa jo äsken mainitsitkin muuten tässä, että tykkäät, että nämä renkaat on hyvät. On. Näissähän ei tarvi olla niin kuin mitä matalampi profiilinen rengas sulla on, niin sitä enemmän se nytkyy mennä näillä Suomen urasilla teillä, niin tää menee todella hienosti. Nyt kun mä nostan kaasun jalalta, niin tässä on mieletön moottorijarru. Tilava tää on. On. Ja hyvät on kupit. Penkit on erittäin hyvä. Mun piti jo jossain vaiheessa sanoa penkki. Ja sisään tuleminen on helppoa tämmöisen isolla äijällekin. Vai vanhalle? Isolle. Isolle. Joo. Kehuja satelee ja ohjaamossa on varsin seesteinen tunnelma. Alla olisi tehoa ja energiaa, mutta eipä hättäillä. Me olemme varsin vaikuttuneita testiautostamme ja päivän teemasta näin maantieolosuhteissakin. Et tähän on kuitenkin kehitys tullut, että halutaan, että se matkanteko on myös helppoa. Helppoa, kyllä, no just näin. Helppoa ja miellyttävää. Ja kun siihen saa pienellä plussana sitten vähän suorituskykyäkin, niin
Sehän tämmöinen sähkö, niin tällä on hieno ohitella. Ja neliveto kyllä talvella. Se on juuri näin. Mutta jos tarjolla on vajaat 600 sähköistä hevosvoimaa, niin kyllähän tässä levottomat sielut etsii jo leveämpää asfalttipaanaa. Nokka vie siis seuraavaksi latauspisteen kautta Alastaron tutulle moottoriradalle. No niin, sitten kokeillaan. No, lyöpäs päätä. Kyllä lähtee, hei. Kiijaks. Vatsalaukku heitti kierroksen ympäri. Ei, kun nuolet ihan millilleen sisäkuormen kyllä. Kyllä tämmönen sähkö, niin kun tää lähtee, siis tää ampuu niin rajusti. No ei tääkään nyt sit ihan normaali sähköauto ollut. Kyllä tää menee niin järjettömän hienosti. Nythän potkaistiin kerralla superautoluokkaan. Tämän kokoiseksi perheautoksi meno on ällistyttävän kovaa. Porschen tasoinen suorituskyky reilulla 76 000 eurolla. Ja tässähän mennään vielä normiasetuksilla. Hei, mutta meillähän täytyy ottaa se GT-asetus täältä vielä erikseen. Se täytyy ottaa sit, kun on kädet lämmennyt. Niin. Tähän vasta sitä ekoa. Tää kaasun avaaminen oikein tekee hyvää. Aha. Vanhalle sielulle. Joo, en mä ainakaan enää, jos mä itse olisin puikossa, niin kääntäis enää asetusta mihinkään suuntaan. Että. Ei, mut sulle nyt riittää ihan 50 hevosvoimaakin. No se on suurin piirtein, työntämällä kotiin. Otetaan nyt sitten kaikki irti. Vaihdetaan eko kireimpään eli GT-ajotilaan. Asetukset muuttavat kaasun vastetta, ohjausta ja alustaa. Nyt pitäisi tuntuman olla täyttä timanttia. Nyt tuli taas ripaus, hei. Tuli kyynel lisää. Virulauta. No kyllähän tää nyt tän kokoiselle autolle alkaa jopa riittää. Tää on niinku WRC-ralliauto, hei. No ei. Sinne mitä vaan, ihmettä? Katsotaan, miten me saadaan huippaa. Aivan täältä. Tää on niin kuin lähtis hävittäjällä ilmaa. Nyt lähtee rullaan niin pirun kovaa täältä. Alastaron suoraa. Tätä nyt saadaan sinne reiluun 200. 218. Erittäin positiivinen yllätys, mitä Kia GT meille niin kuin näyttää tätä suorituskykyä. Mun mielestä kyllä menee hienosti ja helppo ajaa. Ja sitten kun neljä pyörää vetää joka suunnasta ja koko ajan väännöt on hirveet. Joo. No niin, eli tämä oli niin kuin aika lailla sitten tässä koettu tämä. Onko tässä vielä jotain ihmeellistä? No nyt on tämmöinen drifting-asento. Tässä? Tässä on niin tämä Kalle Romaperä-asento nyt. Mitä? Näihin kuviin, savuisiin ja sumuisiin tunnelmiin on mukava päättää tämä ilta. Ja kiitoksia Markku Ale. Kiitos.